Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tämä todella kauhea homma, mitä tässä on nyt menossa. Tämä tällainen, sanotaanko, törkeä juttu tämä justiinsa, että naiset voi esiintyä miehenä tai miehet naisena. Tässä tapauksessa miehet menee nyrkkeilemään naisten sarjaa. Ja tässä, kun tästä kirjoitetaan, tämä Tatu Myllykoski, niin hän sanoi, että vaan epäily, että tämä naisena esiintyvä onkin mies. Mutta sieltähän suoritettiin testi ja hänet hylättiin MM-kisoista, koska hänen sukupuolekseen todettiin, että hän on mies. Ajatelkaa nyt, miten törkeitä, kun Olympiakomitea eikä tämä nyrkkeilyliitto otti hommakseen hoitaa, siis Olympiakomiteassa on näitä vihervasemmistolaisia, kulttuurimarksilaisia, ja se vaikuttaa tähän koko toimintaan. Eli toisin sanoen, ystävät, mä kerron teille nyt, mitä siinä ottelussa nyt sitten kävi. Ottelussa kävi seuraavalla tällä tavalla. Eli kohunyrkkeilijä Kelifin ottelu päättyi nopeasti. Vähän niin kuin Bidenhan aina puhuu sellainen kuiskaa välillä. Niin, yritetäänpäs nyt olla kuiskaamatta. Joka tapauksessa, niin ajatelkaa, miten törkeitä tämä on. Siis mies, joka on hormoneiltaan mies, joka on täysin ylivoimainen. Että mies pääsee hakkaamaan naista. Sitä tässä on kysymys. Siis nyrkkeilyssä. Mutta että nyt mies saa hakata naista, niin yleensä se on rikos yleensä, jos näin tehdään. Nyt Algerian kohunyrkkeilijä Imane Kelif voitti Italian Angela Carinin, tämän naisen, joka on kuuluisa, hyvän huippunyrkkeilijä kyllä, näytöstyyliin 66-kiloisten sarjassa. Kehätuomari keskeytti ottelun heti ensimmäisen erän alussa. Ottelu ehti vanheta vain 46 sekuntia. Katsokaa, minkälaista järjettömyyttä nyt tämä on, tämä, että miehet voi ruveta naisiksi ja naiset miehet, siis niin kuin urheilussakin. Miten hulluutta tämä on. Ja nyt siis mies hakkaa naista huonoon kuntoon. Ja tämä on olevinaan urheilua. Ajatelkaa. Olisikohan nyt aika, että tämä kulttuurimarksilaisuuden järjettömyys pysäytettäisiin? Ja Suomessa siihen ei ole mitään mahdollisuuksia. Perussuomalaiset on ainut, joka vastustaa kokonaan, ja sitten suurin osa varmaan näitä KD-läisiä, jonkun verran keskustassa, jonkun verran kokoomuksessa, jonkun verran siellä täällä, mutta se on aivan liian pieni määrä tekemään minkäänlaista muutosta, varsinkin kun Yle ja valtamedia on heidän näiden kulttuurimarksilaisten käsissä. Ainut muutoksen airut voi olla Yhdysvaltain presidentin vaalit, jolla on vaikutusta koko sitten läntiseen maailmaan sekä koko maailmaankin. Jos siellä tulee valtaan presidentti, joka vastustaa kulttuurimarksilaisuutta, joka ihan rehellisesti sanoo vaikka olevansa etnisesti valkoinen, eikä ole esimerkiksi sellainen niin kuin tämä toinen, joka on jamaikalainen ja väittää olevansa etnisesti African American. Niin jos tämmöisiä sekaannuksia tulee ja ihmiset rupeaa etnisestikin muuttamaan kaikkea juttuja saadakseen etuisuuksia, niin on se aika kauhea tilanne. No jatketaanpas tätä juttua. Kelif osui Italiasta kaksi kertaa kovaa, minkä jälkeen italainen viittoili omaan kulmauksensa suuntaan. Toinen osumista irrotti kypärän Carinin päästä. Ajatelkaa, minkälainen miehen voimahan on paljon suurempi kuin naisten. Niin nyt järjestetään tämmöistä, että mies saa hakata naista sen kun vaan, ja se on olevinaan urheilu. Pian osumien jälkeen Carini ilmoitti luovuttavansa ottelun. Carini ei suostunut kättelemään Kelifiä ottelun jälkeen, vaikka algerialainen yritti lähestyä häntä.
Ei aikaakaan, kun italialainen puhkesi kyyneliin. Karinin valmentaja totesi medialle, että Karini tunsi kipua nenässä eikä halunnut jatkaa ottelua. Khelif hyllytettiin viime MM-kisoissa, koska hänen sukupuoltaan epäilti. Ei epäilty, vaan testissä todettiin hänen olevan mies eikä nainen. Hänen osallistumisensa olympialaisiin on aiheuttanut runsaasti keskustelua. Varmaan pöyristystä. Siis se olympiakomitea, mikä tahansa nyt semän on sallinut, niin onhan tämä ihan pöyristyttävä. Kyllä tässä nyt joku muutos täytyy olla. Siis sitäkö tässä nyt tämä kulttuurin muutos on, että miehet saa mennä laillisesti hakkaamaan naisia nyrkkeilyn varjolla. Ajatelkaa itse, miten järjettömyyksiin tämä on menossa. Ja on jo mennyt. Ja nyt meidän lapset ja lapsenlapset opetetaan kaikkiin sellaisiin asioihin, jotka ei ole edes totta. Eli mukaan, että sukupuolen voi valita itse ja miehelläkin voi olla pimppiä tai pojalla tai millä tahansa. Ja mitä kaikkea hullua sitten saadaankaan päähän. Ja etnisen taustan voi valita tuosta vaan kun vaan. Ja mitä enemmän kuuluu johonkin syrjäytettyyn ryhmään, niin sen parempi ihminen ja sen enemmän pointsia saa. Eihän se ole mitään oikeata linjaa. Ei sillä saa olla mitään merkitystä, kuuluuko vähemmistöön, enemmistöön, vai mihin kuuluu. Sillä on merkitystä, miten elää ja toimii, ja minkälaisia periaatteita kannattaa. Ja tärkein asia on, mikä on meidän suhde perusarvoihin ja niiden noudattamiseen. Vaikka meistä kukaan ei ole täydellinen, eikä varmasti täydellisesti perusarvojakaan noudata, niin jo että ne tunnistaa ja tunnustaa on oikea lähtökohta. Ja sitten voi tehdä parannusta, voi näitä omia heikkouksiaan, niitä vastaan kamppailla ja vahvuuksiaan vahvistaa. Mutta nyt jos kielletään koko tarve toteuttaa perusarvoja, niin, ja nyt psykologiassakin nämä kulttuurimarksilaiset yrittää opettaa, että ei tarvitse mitään huonoa omaa tuntoa, jos tekee jotakin pahaa. Ei mitään, siitä vaan mennään yli, eikä vältetään mitään omaa huonoa omaa tuntoa. No, oman tunnon huonous ei sitä sinänsä muuta hyötyä ole kuin, että jos se johtaa parannuksen tekemiseen. Mutta sitähän ei saa tehdä. Sehän olisi ihan kauheata. Silloinhan koko kulttuurimarksilaisuus menettäisi voimansa, koska se perustuu ihmisten heikkouksien ihannoimiseen, eikä ihmisten hyvien ominaisuuksien ja vahvuuksien ihannoimiseen. Kiitos teille, tilatkaa ihmeessä tämä kanava, kommentoikaa ja pohditaan yhdessä. Ja tiedättekö mitä? Yläpeukuttaa voi ja levittäkää nyt ihmeessä tätäkin videota niin, että mahdollisimman moni nyt heräisi. Nyt on heräämisen aika. Parempi on aina välillä herätä unesta ja niin kuin se kissanpojankin silmät, kun jossain vaiheessa aukeaa, niin se on suuri tapahtuma. Ja se on niin kuin kuolemasta syntyisi elämää. Kiitos paljon. Hei hei.